tapahtunut itsemurha. Se. Voitko antaa joku merkin? Yrittääkö nyt joku tulla tähän lähelle? Vähän vaikuttaa, kun tuo kova äänikin jotenkin sekoilee taas. Aha, okei. Joo, ehkä meidän täytyy lopetella tätä ekaa liveä tässä tosiaan täällä yläkerrassa. Anteeksi, mitä? Missä livestä en oo enää? Hyvä kun kerroit nyt vasta. Ei voi kertoa aikaisemmin. Ai jaha. Tää on tosta pois. Tää loppuu tästä akkuista. Ei ne haittaa mitään. Väistäpäs. Elikkä tästä tuli nyt tämmönen homma. No koska tää on ollut livessä? Tää oli kokonaiset 5 sekuntia livessä. Ihan oikein. Kyllä. Siis, onks sä ihan tosissaan? On, ja me huomattiin se vasta. Ei, no sitten aikaisemmin voinut tulla sanoa. Mä annan 20 minuuttia. Ei se nyt mitään haittaa. Ei. Oli, tää on ihan hyvä istunto, mutta niinku... Nettiyhteys on edelleen. Nettiyhteys on, mutta tässä on käynyt sillä tavalla, että... Pitäisikö se laittaa puhelimella vaikka? Ei tarvi. Eikö sä muista viimeksi oli ihan 100-vaatuinen systeemi, kun me vedettiin täällä? Kyllä oli Tässä on jo. tullut nyt vaan tossa vieressä on komponentti pois siitä, ei tässä ole sen kummempaa. Me tehdään se uusi sitten myöhässä. Ei mitään olla. Kiva kun kesti 5 sekuntia. Ja moni odotti. No. Moni odotti niin, mulla on tullut jo varmaan 2-30 viestiä. Joo. Mutta kun me ei nyt voida sille mitään. Se on välillä tämmöistä. Joo. Eli mä käytännössä niinku, mä en nyt sano yhtään mitään. Se ehdit sanoo Jannelle, että joo, kyllä jotain, joo ja juu, ja sit se oli... Me huomattiin se vasta, kun mulla ei netti toiminut ainakaan ollenkaan. Mä en pystynyt puhelimesta katsoa. Emma puhelin tossa, ja Jannella ei ole yhteyttä. Ja Sanotaan myös kyllä, että täällä on tosi huonot nämä yhteydet, kyllä on. Täällä on vähän
alkoi huutaa. Se oli ihan pimeä koko se kartano silloin. Niin se alkoi huutaa siellä kaipumaan täyteen, kun se oli siellä niin rapsusissa. Onko täällä joku paikalla? On. Muistaako joku meitä? Puolet. Liikkuuko täällä joku nyt? Missä sinä olet? Näkiteet. Onko ylemmissä kerroksissa joku henkiolento? Kuka makaa lattialla? No niin, hyvää iltaa. Onko joku meidän kanssa nyt täällä? Onko tässä huoneessa tapahtunut jotain ikävää? Montako meitä on tässä kellarissa? No niin. Joo, tosiaan. Pelottaako teitä? Onko täällä kellarissa joku? Voitko antaa jonkun merkin? No. En halua. Näetkö sinä meidät? Mitä et halua? Onko sulla jotain asiaa meille? Onks mun kanssa joku? Tai lepäättekö koskaan? Tiedätkö kenenkään meidän nimiä? Onko sun nimi Matti?
Oletko herra Sumelius? Et ole herra Sumelius, kuka sinä olet sitten? Kuka olet? Kiitos tosiaan kaikille, jotka katsoivat tätä liveä.